Lahden kansanopiston teatterikoulutus on intohimoinen, rehellinen ja rohkea teatteriyhteisö. Koulutuksen oma teatteri sijaitsee aivan Lahden keskustassa Pääkadun varrella. Teatterin 3 esitystekniikalla varustetussa salissa me opiskelemme, harjoittelemme ja esitämme vuoden mittaan monia yleisölle avoimia esityksiä. Lukuvuoden aikana molemmilla ryhmillä on oma pääproduktio, joka valmistetaan ammattilaisten ohjauksessa usean kuukauden prosessina. Kontakti, läsnäolo, tekstin käsittely, puhetekniikka, liike, laulu, kehollisuus. Kaikkea tätä harjoittelemme produktioissa ja oppitunneilla läpi koko lukuvuoden. Näyttelijän työn tutkiminen on kaiken toimintamme keskiössä, mutta sen lisäksi opiskelijat saavat koulutuksessamme vieläkin laaja-alaisemman käsityksen teatterin tekemisestä. Opiskelijat pääsevät oman mielenkiinnon mukaisesti tutustumaan lavastamiseen, puvustamiseen, valo- ja äänitekniikkaan tai esitysten tuottamiseen. Yleisölle avoimet esitykset ovat olennainen osa lukuvuotta, ja niissä opiskelijat saavat kokemusta erilaisista yleisöistä sekä esitysten toistamisesta. Yli 800 opiskelijaa on käynyt koulutuksemme. Heistä huomattava osa työskentelee näyttelijänä, ohjaajana tai muussa teatterialan ammatissa. 40-vuotisen taipaleemme myötä olemme Suomen pitkäikäisin opistotasoinen teatterialan koulutus. Lahden kansanopiston teatterikoulutus tarjoaa vuoden mittaisen opiskelukokemuksen, jossa on mahdollisuus heittäytyä intohimoiseen, merkitykselliseen, työntäyteiseen teatterin tekemiseen.